Markus! Vapaalla kentällä aloitetaan. Hyvää jätkä. Tsemppiä peliin. Hyvä. Tsemppiä peliin. Uskaltakaa. Tavoitteeseemme pyrimme, voittoa kukin suoden. On meissä voiton tahto vilpitön ja vilkas. Sankareina me näytämme taitomme parhaimmille. Ei pelivälineet meitä määritä, vaan sisukas sydän. Boltsivikki, boltsivikki, boltsivikki. Vapaakenttä valmis. Ja peli! Vapaa! Anna painella. Kyllä tänne nenä perikunta. Tää on pikkasen vielä. Reipas mies. Lähtikö se kotiin? Kai se kotiin. Mihin? Minne se sitten? Tiukasti pallossa kiinni. Katse pallossa. Sulla on miekan käsittely on hyvä, niin pidät tiukasti katseen pallossa. Kova on luotto, kaverilla. Kova on luotto. Ässät loppu. Siitä se lähtee. Nimikirjoitusta. Totta on tuosta. Noin. Peruta! Se on siinä se, pojat. Kiitos. Kiitos hyvästä pelistä. Kaikkensa antoi ja se riitti. Se kyllä riitti. Hernetti.
Voiton Fernetit. Voiton Fernetit. Voiton Fernetit. Itse kullekin. Pelin taika. Pelin taika. Kippis. Ensi kerta. Ensi kertaa.